Tere hommikust kaikille. Mä vielä kord soovin õnnitleda teid nii suurepärase PISA-tulemuse eest. Et se on kaikki teie suurepärase työtulemus. Ja tulles ise Suomesta, niin mulla on väga uhke selle üle, että niin Soome kuin Eesti on molemmat nagu selle PISA etetapeli tippus ja Eesti läks Soomesta myötä selles loodusteadustes, niin mulla on ka väga hea meel selle üle. Aitäh teille. Mun vanaisä oli opettaja. Ta oli Helsingissä ruotsin kielen opettaja. Ja mä arvan, että oleks väga uhke, kun te tiedätkö, että mä tänään esinen umpes 200 opettajalle ja lasten ja kasvattajalle siinä. Niin. Aitäh selle voimaluusen eest, Margit. Mä käisin Helsingissä lasteajassa ise, niin se oli huvittava lasteaja, että mä täpselt ei tiedä, miksi mä sinne sattusin, aga se oli hollantilaisten nunnate, katoliiklasten nunnate ylläpeettävä lasteaita. Mä ei ole katoliiklainen ise, aga näyttää oli minkillä põhjusella väga pyhentunut oma ammetissa ja mulla on väga head mälestuset sellest. Ja se on antanut paljon joutua, niin kuin paljon ytlemme sellist eluperiodit annavat joutua ja innostusta etaspidiseksi eluksi, niin pian sitä yhdeksi väga olulliseksi eluperiodiksi. Mun lapset on käynyt niin Vilmsitanavan lasten ja Kadriorissa ja mä näen ka nente pealt, että se on ollut nentelle väga olullinen period ja näet vieläkin kylästävät, nyt näet on 14 ja 15, niin aika-ajat vielä käyvät siellä vanhassa lastenajassa kylässä. Tänään on vist teemana meille köyken muuttuminen, väliskeskonnan muuttuminen, peremutellitten muuttuminen, oppimisprosessitten muuttuminen, social media, kuinka se myyttää köyk lapsia, niin me elämme väga keerullisella ajalla, niin mä siiski taaksin kysytä teiltä, että niin, mistä tänäisellä päivällä on sellainen optimaalse kooliklassi suuruus? Kas siinä lauassa on kooliklassi juhattajat vai kooliopettajat? Missä oleks sellainen optimaalinen klassisuurus? Paljon? 21. Kas on 21 rinkis. Missä oleks sellainen maksimaalinen suuruus? Missä on maksimaalinen suuruus, mitä opettaja suuttaa pallata ennen kuin lähdet käsikäästä? Oleks ideaalinen? Okei. Okay. Ja missä on se maksimaalinen, mitä vahesti niin on? Oliko se maksimum? Okei. Okay. Mä en tiedä, kuin suuri vielä siinä on, aga siis kun minä käisin koolissa, oli maksimum suuruus, oli vist 32. Kas sellaisia klasseja on vielä? Aga yle vist 35 ei lähde enää, niin okei. Okay. Siis kun no missä oleks sellainen ideaalinen työgruppisuurus? Kun te vetätte lapset eralti, annatte nentelle minkin yleisanteen, voi kasvoi lasten ajas, niin otatte lapset eralti ja ytlette nyt teidän mänkitte siinä ja teidän mänkitte siellä. Niin missä oleks sellainen efektiivinen lasten työgrupmis? Niin? No lasten ajas, kun mänkikei koos, älkää hakekei kaklemaan. Missä ei voiko olla? Kas 5 saa pakkaamaan omalla lähelle. Joo. 5? Okei. Okay. 3-7 oli siinä. Kas se koolissa oleks sama ytlemme sellainen töögrupp, niin kuni 7. Monet nokuttavat. No, miksi mä tahtsin näitä tuua? On että niin, minun kokemus on se, mitä ainut meidän firmasta vaiteet, niin paljutteesta nyt advokaadibyrootteesta. Mä arvaan, että se ei ole ainut advokaadibyrootteesta. Kun me hakkaamme vaattamaan, että milliset yksuset tööttävät kaiken paremmin, niin meillä on yhden partnerin juhittav tiimi keskmiseltä 5-6 inimistä. Se on se, kuinka paljon yksi partner suuttaa juhtita ilman, että hakkavat kaklemaan.
Ja siis kun me hakkamme vaihtamaan osakontaa, no meillä on nyt neljä konttoritentaalla, Eesti, Lätti, Leetu, Valkevene, siinä on 4, siis ne on regionaaliset tiimit, korruttaisiin 4, niin sellainen optimaalinen tiimi on meidän firmassa siellä 25, 27 rinkisumpes. Aga kun me vaatamme natukene universaalsemmat, niin tiedätte, missä yllätys, niin missä on sojaväe jao suuruus? Se on tupytleminen relvaliikistä, aga se on tihtisellinen 5-7 inimistä. Ja missä on sojaväe, missä on järkminen grupp on ryhmä. Ja sojaväessä se on 20-40, se on tuutes relvaliikistä, tihtipialle se on jalaväeryhmä on 35. Et minkit asiat tekeli, kun te yllättävät, koko ajan kaikki muuttuu meidän ympärillä, aga minkit asiat tietosmötteessä ei ole muuttunut, mittu satasit aastasit. Ja mä arvaan, että kun me vaatamme etasi 10 aastaa, että voi olla 100 aastat etasi, niin tõenäoliselt ne asiat ei muutu väga kiireesti. Että millinen on efektiivinen grupp, mitä juhtita, ennen kuin asia lähde käestä ära. Ja minusta se on hea meeles pitää köikeselle sosiaalisen media ja selle IT-arenku nagu ütleme olukorras, kus me arvaamme, että kõik oli internettiin. Aga viimeinen kysymys, missä on ideaalinen koolisuurus? No se on väga raske kysymys, aga se voi olla tausta selles, että niin, missä on sellainen yksuus, kus nagu ütleme kõik vielä tunnevat oma vahel ja kus on kõige efektiivsem kommunikatsioon. Paljon 400? 200-300 oli siinä. Tiedätte, sellaista on tehty minkin uurimus, että sellainen optimaalinen grupp on 150. Ja se on vielä sellainen, kun niin ihmiset tunnevat kaikki paremmin teistä. Tiettävästi sille uurimusen jälkeen Afrikassa kylät kippuvat olemaan maalla 150. Kunnat kasvavat suuremmaksi, ihmiset kolivat ära, sest siis sosiaalinen sidemet kaovat. Mä itse panin sitä tähelle meidän firmassa, kun me olimme 150, siis mä tuntsin vielä kaikkia nimepiti. Nyt me olemme tänään minkin 240, nyt mä olen löynyt jopa kääkä ja mä ei tunne näitä ihmisiä. Ja kun mä hakkaan näitä nimesit vaattamaan ylemmät kaukeat alla 100. Ja tietysti minkin hetkellä se kriittinen punkt tulee, kun se lähtee selle yle, niin siis se tekee isekin 150 on efektiivinen, lähtee yle selle, niin siis tekee, kun se lähtee väiksemmaksi. Se efektiivinen suhetteala, se jää voi olla 100 rinkiin. Et se on päris huvittavaa. No, eikä koolit väga paljon ei suuta itse sitä asiaa möjuttatakaan, no, mielessä pitämiseksi. Encouragement. Mä võtsin monet selliset möttelauseet siihen, kun mä tahaksin, niin natukene kajastata entailusta ja voi olla entatööstä, niin kuitas ne on sijoitut sellekaan. Niin, että koolit tuses niin 90 tikku on julkustaminen. Mulle tulee mielteen, niin 8. klassis Helsingissä koolis, niin mä olin suht nikel ingliskeeles. Mä sain alati minkin 2 vai 3 sellaista. Ja siis piti valimaan niin 9. klassiksi, että kasvatat lyhikkäisen ingliskeele, keskipikka voi pikka. Ja siis ingliskeelen opettaja tuli yhden lounasyökille mun juurta ja ytlesi, että tiedä Taku, että mä sovitan, että sä otat lyhikkäisen ingliskeele, että sillä sä saat hakkaamaan. Ja kun mä oleksin verranut lyhikkäisen, niin siis mä ei oleks saanut keskikoolia. Tästä keskikooli-eeltus on keskipik vai pik. Niin, mulle jäi alati se mieltä se lounasyök opettajakaan. Ilmeisesti, että mä tuolla 8. klassissa ikkakin natukinen solvusin. Että miksi sitä sovittaisi mulle niin lyhikkeestä. Että siis mun koolit ei oleks löppänyt 9. klassiin. Mä arvaan, että tahtis heat. Ja tahtis heat arvasi, että okei, että kun mä saan 9. klassiin ja mulla on lyhikke ingliskeeli, siis mä en pidä pötemään sitä, että mä olen vale seltskonnas. Että se on meillettu vastutus, mistä teillä opettajat on. Se on väga suur vastutus. Te tahatte heat
Aika samassa voi olla se, miksi mä tuolla solvusin, että opettaja ei kysynyt mun käistä, mitä mä elul tahan. Sitten mä tahtisin suursaatikuksi. No musta ei saanut suursaatikut takaa, se oli mun istus, mä tahtisin suursaatikuksi. Kun oleks sitä kysynyt, siis oleks saanut aru, että okei, ilmeisesti sä vajaat natukinen rohkea kooliin vielä kuin se 9. klassi. Niin sitä mä kyllä sovittaan teille, että niin, kun te annatte nouanteet oma lastelle, niin kysykää teiltä, mitä nämä tahavat, ja selle järki, niin julkustatte neitä. Mä tänäisellä päivällä, niin väkä suuri osa minun työstä on inimisten julkustaminen. Kun näitä saavat, niin vaikka paljon me saamme sitä julkustamista ja läpi selle, että me tööttämme tiimites, kun on jopa kokenemat advokaatit, tulevat nuoremmat sinne, näette pea alat yksintä hyppäämään vetteen. Alkaa niin väkä suuremman osa työelusta mä olen ikkakin, nyt me lykkannut ihmisiä sykavassa vetteen ja lasnut neitä lujuta ja yrittänyt neitä vahepäällä julkustata siellä. Ja yltiseltä näitä on saanut väkähästi hakkaamaan. Vahesti kun ihmiset ei saa hakkaamaan ja siis me peämme neitä voi olla lopettamaan neitä lepingut, aittamaan mujalle, niin se on osa sitä julkustamista. Että elu ei löppe sellekaan, että niin peää vaihtamaan työkohtaa. Tekellä kun me vaattaan ihmisiä, kes meidän juurista on äräläinyt, ne on sattuu ihmisiä tänään siellä päivällä, näitä on saanut suurepäräiseltä hakkaamaan. Että se on se ensimmäinen jälleen saamuna, kun minä etäisin kuhukin mujalle, vajap julkustamista. Että tekeli, kun sä olet tupli, sä saat hakkaamaan. Teinen möttelause on, että koko ajan pyrkitä etukkusse, mitte täijälikkusesse. Ja se on nagu advokaatit ja sellainen pitev nöjytus, että advokaatit yrittävät koko ajan väännätä sitä nagu tähteä siellä ja yrittävät koko ajan neitä sönasit järjekortaa vahettata ja myöeltää nagu niin perfektionistli kult paljut. Se on paljute meidän vika ja se on suur neetus. Se on suur neetus selitetty, että kun te töötätte tiimissä, niin miski muu ei demotiveeri sitä tiimiä niin paljon, kun että asia jää toppaamaan kellekin taha, kes lihtsaat ei saa etäsi sellekaan, että peab nagu niin läpi närimään minkin asi täijällikuksi, kun se oleks ollut jopa valmis ammu aikaa takaisin. Ja se on asia, millä mä pitevältä tekelen, että mä yritän saada ihmisiä niin vähem perfektionista olemaan. Selleksät asiat liikuksi tetasi, edukkaat ja öijätti, aika mitte ylepinkuttamaan, että neentes niin eritti sönates ja kirjates. Ja mä arvaan, että se puututtaa kooliikaa kyllätkin paljon, että kuitenkin niin oma oppilasi, että kus kohas, kuinkin mulla on väkä paljon häitä kokemusia, kun mä rääkin oma lasteka, kellellä on nau oppita. Henri Kakuri koolis, niin kun mä rääkin nenteka kuitas, niin kuitas siellä on opettajat, kes tekelikut kannustavat, kes piken vaattavat sitä prosessia, kun on joutut minkin tulemuseen, niin miten eltiinkin mä talatin sitä löptulemusta. Että kas vastus oli oikein voi vale, niin sellaista tähtsamon, että kuitas sä joutsit sinne. Ja minun arvosta se on aika hea. Että mä itse kannustankaan meidän juristeja tekemään vikasit, koordineeritut vikasit, missä vielä ei naku, ytlemme tekitä kriisiä kusakil, että se ikkakin opettaa neitä kaiken paremmin tekittämään etu. Viimeinen möttelause on uutishimu. Kas se on curiosity, kas me voimme öelda, että se on uutishimu estikielessä, ilmiset on. Että se on kaikkein tähtsam omatus tööttäjättes. Ketä mulla on ollut voimallus palkata on tööttäjä, kes on töösti huvittatut. Mitte ainut oma valtkonnasta, tämä on huvittatut körvalvaltkontista, tämä on huvittatut, kuinka firma tööttää, kuinka klientit ja firmat tööttävät. Tämä on huvittatut kaikessa, missä toimuu teema ympäri. Neet ihmiset on onnistus. Nenteka on väkä kerkke niiltä minä luurelle
ja ehittää edukkaat firmaa. Ja mä arvaan suuresti, että se hakkaa teidän koolista pihtaa. Se voi olla hakkaa pisekin lastenajasta pihtaa. Että kuitas teille lastelle opettaa olla huvitatut köikestä. Sille asemelle, että voi olla niin litsat toppita päähän asjuu, oppita mehaanilliselta. Sitä mulla on väga paljon juristeja ollut kaakesna, kun arvaavat, että se, että sä oppit juura sieltuset päähän, että se teep siis edukkaan advokaati. Ja miski ei voi olla rohkean vale. Siis naku tietut kaikki muuttuu koko aika. Ja ainus viisi, minä etäsi muuttudes on se, että sä olet huvittatut sellaista, mistä toimuu. On niin, kun te vaattaatte vanhemmat ihmisiä 80, kes suuttavat tänäiseen päivällä isä internetti makseet tehdä. Aga ne teevät sitä selle töttu, että ne on huvittatut, mistä toimuu ympärinki. Ja suuttavat oppita uutta. Ja siis sä vaattat meni teine 70 aastane kesna, kun ei taha internettiä ja arvuttiin nähäkin. On jo suur vahe te inimestä kuin elu suhtumisesta tänäiseen päivänä. Et mä voipa olla sellekaan, olenkin jo valmis löpettämään, niin julkustan teitä. Julkustan teitä ja tuletan teille mieltä, että teidän kaikki vastuttusrikkaam ylesanne on huolitseta selle eest, että teidän lapset ja koolioppilaset oleksit uutisimulikut. Aitäh teille. Aitäh. Aku ole veel hetk meiega, et kui on äkki saalis küsimusi. Kas Akule on küsimusi? Rainer, kas meie e-keskkonnas on ka küsimusi? Selge. Minul on. Aku, me vaatame ette ja sa väga kenasti tõid välja, et sinu lapsepõlvest on miskid moel olid just need nunnadest lasteaiakasvatajad väga pühendunud. Kas selleks peab olema mingisugune teine kokkuleppe veel, et ühest organisatsioonist ja nendest nii-öelda vahejuhtidest, kelleks siis olid just nimelt teatud eripärase taustaga lasteaiakasvatajad, et neist saaksid need miskil moel väga pühendunud inimesed? No mä ei ole sügavammat analyysinud seda, että kas näet nyt, miksi näet erinesid, või tegelikult mulla ei ollut varianttiin, niin tollal mä ei ollut teisessä lastenajassa. Et mä ei tiennyt, kuidas ne teisten lastenajakasvattajat, kui pyhentunut nemät oli. Niin, voi olla, ei ole vaja minkit eri kokkuleppet selles. Mä arvaan, että niin ikä yksi meistä suuttaa olla vaikka pyhentunut. Ikä yksi teistä suuttaa olla vaikka pyhentunut lastenajakasvattaja. Ja. Sa ütlesid 3 väga olulist märksõna. Mis sa arvad? Kerime siit nüüd edasi need lapsed, kes sel aastal läksid esimesse klassi. Nad lõpetavad aastal pluss 12, see on siis 20-28. No keskelt 20-30. Mis on need oskused, mida saavad lapsed kaasa koolidest aastal 2030? 2030, jah? No, mä arvaan, että niin esimene voi olla sellega, millega mä lopettasin siinä, on uutishimu. Kun sulla on uutishimu ja sä olet huvittautunut sellaista, mistä toimuu ympär, siis se on jopa suur eeltus selleksi, että sä saat hakkaamaan yksi köikkuitas keskoint muuttuu. Ja teine on pyhentumus selleksi, että niin iniminen yksi köik mitä teep sitä pyhentumuseka, huvika. Sest kuita jää pealiskautseksi, tai jälkeen tällä ei teki minkit konkurrenssielistä. Maailmassa, kun konkurrenssielistä teki järjest olullisen, kun on tööjou vapaa liikkuminen. Me ei konkurreeri ainut oma kyläinimisten vaan me konkurreerimme paljon suuremmassa mastaapissa. Me peamme kuitenkin ujumaan yleis veepinnalle sellaista suuremmasta massista. Niin se pyhentumus, oma asia, vastuu on ylimmät tähtsessä. Aitäh, mul on teine küsimus veel. Ei ole vähe teada selliseid fakte, kus tippjuhid otsustavad ühel päeval, et ma jätan olemasoleva valdkonna ja soovin teha midagi täiesti uut.
kui sina ühel hetkel otsustaksid, et no okei, võib-olla suursaadikut sinust nüüd ei saanud, aga et ühel hetkel sa oled 60 pluss, täna me teame, et 60–80 on väga vitaalne aeg, et väärikalt vananeda ja oma teadmisi üle kanda ja sulle pakutakse ühte väärikat koolipapa ametit. Mis sa oma praegustest oskustest ja juhi kogemusest kaasa võtad? Ja kas sa selle koha üldse vastu võtad? Koolipapa, sa mõtled koolijuhi? Just, kooli, nii on, jah. No ma arvan, et koolijuhi, mä ei ole selles rollis ollut, mä voiksin tuttavate koolipapatega sitä pikemmat arutleda, niin mä saaksin täpsemmin aru, aga ma arvan, että se on niin nagu ykskõik millise organisatsiooni juhtiminen. Mä ei usu, että se väga erineb. Mul tegelikult just lõppes 5 aastat Tartu Ülikooli nõukogu liikmena. Ja sitä mä kyllä esimesed 3 aastat, nagu mä ütlesin, että kuidas selline organisatsiooni saad töötada, kui me räägime sellest, et ülikool on autonoomne ja siis selgub, et ülikooli sees veel kõik tahavad olla autonoomsed. Igaüks tahab teha oma asja ja mitte tegelikult vastutada mitte kellegi ees ja kui nii võimalikult vähe. Aga sellegi poolest see töötab. Aga ma arvan, et nii kool on ikkagi palju rohkem töötab organisatsiooni moodi kui ülikool ja organisatsiooni moodi ja ma mõtlen äriorganisatsiooni moodi. Huvitaval viisil just seal nõukogus niin viimeisellä koosolekul niin yksi nõukogu liige, kes oli ametnik, tõdes, että tegelikult meil on õnn selles, et nii, kuigi me oleme nyt ülikooli juhtimisstruktuuri paljon nagu reforminut siin, ikkagi õnneks me ei ole läinud ärijuhtimisformi peale. Ja mä imestän, että miksi tämä niin ütles, sest et mis paha selles ärijuhtimisvormis on ja kuidas se lõppujen lopuksi erineb sellest ülikoolijuhtimisvormista. Ma arvan, että tegelikult kõik juhtiminen minu arust on hästi sarnainen teisega. Voipa olla ärijuhtimises ainut vahe on se, että niin, siellä tuleb se vastutus paljon kiireemmin kätteen kuin paljon teistes juhtimisvaltkontades. Ärijuhtimisessa, niin, kun keegi ei saa oma ylesantega hakkaamaan, niin se tulee reageerin paljon kiireemmin kuin voi olla mujalla. Aga no, mä en tiedä, kas se oli vastus sellelle, mitä mä teeksin koolipappana. Mä arvan, että mä jatkaksin kasuttates neitä, voi olla tiimi ehittämisen, tiimi luomisen oskuseet, rääkites opettajatteka piisavalt tihti, että hoitmaks neitä pyhentununa ja vaatatas, että neitä on ikkagi fokuseeritut viivatellu koolistrategiat, oma õppekavastrategiat ja eesmärke. Yeah. Aitäh sulle, Agu. Tunnistan ausalt, mina olen Agu sinult õppinud ühe väga olulise oskuse. Ühel varasematest sõnavõttudest ütlesid sa, et inimesed peavad suutma ennast väljendada lihtsalt ja tol korral sa ütlesid välja, et 6 sõna on täiesti piisav selleks. See oli strateegilisest juhtimisest rääkimine ja sa oskasid geniaalselt öelda, mis asi on strateegiline juhtimine 6 sõnaga. Mul on see siiamaani meeles. Ma kasutan seda tihti ja ma ütlen seda ka praegu. Ma ütlen seda sinu eest. Palun ütle sina. Et strateegilise juhtimise kohta ütles Agu tol korral, see on arusaamine konkurentsist ja oskus töötada väärtustega. Punkt. Arusaamine konkurentsist ja oskus töötada väärtustega. Ma leidsin teedist ühe ettekande, kus üks esineja on tuhandeid kõnesid, mis on kirjutatud, nagu öeldakse, refraiminud, ümber sõnastanud 6 sõna peale. See on väga levinud mudel, millele järjest rohkem antakse jõudu, sest täna on juhtide töölaual väga palju erinevaid asju ja see sama sõna, mis sa välja tõid, fokusseerimine, kõnetas mind just, kui sa nüüd ütlesid, et fookus, siis mul tuli meelde, aga Agu sõnad, arusaamine konkurentsist ja oskus töötada väärtustega. Ja veel üks väike vihje. Kas sa tead, et juba Koopas ei mahtunud rohkem kui 150 inimest koos hakkama saama? Nii on, sest see aeg tuleb juba sealt ja see on keskelt läbi 100 000 miljoneid aastaid tagasi. Nii et hoiame seda siirast, sisemist teadmist enda sees. Ja mul on viimane küsimus, Agu, sulle. Ma ei tea, palju sul on majasid, aga meie poolt on väga vahvad koolilapsed valmistanud sulle ühe linnumaja. Kas kontori akna taha sinna, kus on see lounge? Jah, väga hea. Ole hea. Siin sulle linnumaja ja suur aitäh, et jätkuks juhina jõudu. Aitäh!
Mä tänään linnumaja, sest eelmisellä aastalla mä panin yle 3 majaa, kolmena kun ütleme majaa sinne Kadriorus, kus mä elän, mä panin nahkhiirten majat. Ja nyt on hea panna yksi linnumaja, aitäh. aitäh! suur-suur aitäh Aagule!